Maan eteläosissa 3 vuorokautta jatkuneet opiskelijoiden mielenosoitukset ovat puhinneet mellakoiksi. Hallitus on lähettänyt poliisijoukkoja hajottamaan mellakoita ja ulkona liikkumiskielto on julistettu 10:stä eteenpäin. Kauheita asioita nykyään tapahtuukin kaupungeissa ja sinä olet menossa sinne kaiken keskelle. Äiti, ei yliopistossa mellakoida. No, ei kai sitten, mutta olethan kuitenkin varovainen. Lupaan pysyä pois hankaluuksista. Kansalaisia kehotetaan kuitenkin välttämään yliopistosta.